Koska viimeksi kun lennettiin, niin meni vähän pieleen siinä mielessä, että ei päästy laskeutumaan. Jo idea oli, että kettu laskeutuu, mutta mä en antanut sen. Niin nyt tehdään the airplane thing. Eli annetaan ketun laskeutua. Tää on ihan semmonen, me ei lennetä mitään varsinaista lentoa. Mä konfaan koneen ilmaan ja kettu saa sitten pärjätä siitä eteenpäin. Sillä meiningillä, että mä olisin vähän niin kuin toi... Mission control. Niin, tässä tapauksessa ATC, eli siis... Houston. Että saa, mä ohjeistan kettua maasta käsin. Sen verran virtaa, että saadaan konfattua se. Tämä on tosi niin kuin silleen quick and dirty konfi, että mennään vaan mahdollisimman nopeasti. Oho, mennään mahdollisimman Mä en tykkää tästä tavasta käsitellä noita nappeja. Mennään tosi nopeasti vaan siihen tilanteeseen, että kettu pääsee kontrolleihin. Eli mä lennän tän silleen, että tää kone on tulossa lähestymispolulle. Sitten vaihdetaan paikkoja, mä näytän ketulle, tai mä näytän itse samalla näitä peruskontrolleja. Ja sitten sit mä isken autopilotin pois päältä, koska airplaneissa autopilotti meni rikki. Niin, sen puolesta jäljitellään tämä sama juttu. Ja silleen, että ketun ei tarvii huolehtia mistään muusta kuin siitä, että kone tulee maahan. Ei mistään muu. Elikkä siis ei tarvii mitään järjestelmiä, valoja ja sen sellaisia sellaisista huolehtia, vaan mennään tosiaan tällaisella quick and dirty tyyppisellä ratkaisulla. Me ollaan KLX:ssä. Ja koska kettu on Hollannista, niin kettu lentää kuten näittekin ulkopuolella KLM:n A330. Me lähdetään kiitoradalla 7 left. Tarkoitus on tulla samalla kiitoradalla takaisin. Niin, no ainakin mun maahantulo ei voi olla niin kuin pahempi kuin se sun viime kertaa. Usko pois, kyllä se voi. Kyllä se voi. Pahempi kuin että niin kuin crash and burn. Joo. Mitä se voi olla pahempi? Se voi olla sulle jotenkin nolo. Mulla sen tää oli tekninen syy, miksi mä tulin alas. Niin, mulle niin kun, se ei ole hirveän nolo, kun mä en tiedä niin kun mitään lentokoneesta. Et jos se, jokainen sekunti, että se lentokone niin kun pysyy ilmassa niin kun vaikka missäkin niin kun tilanteessa, se on jo voitto. Point taken. Taas, sulla on 212 matkustajaa kyydissä. Sure. Otetaan ei, polttoainetta vähän pois. Jos tapahtuu jotain tosi pahaa, it's not like they're gonna sue me because I'll be dead. And they'll be dead. Niin. Mä ohjelmoin tosiaan departure on 7 left. Ja ihan sama, että mitä kautta lennetään ja mihinkin, koska olennaista on se, että mistä me tullaan alas. Departure from KLAX. KLAX, eli Los Angelesin kansainvälinen lentokenttä. Ah. No, departure 07 left. Ja no seat, no trans. Temporary flight plan. No seats, no trans. No nothing. Nothing. Ja me tullaan 07 takaisin. Ja vaikka on yksi, se on ihan jees novia. Ja vaikka noin. Yes. Ja sitten temporary insert. Ja flight plan pois.
pois. Tai siis flight plan discontinuity pois, koska me lennetään vaan suoraan. No, ei se on. No. Okei, ei se mitään. Nyt meidän täytyy käydä kattoon nopeasti kartasta, että missä, millä korkeudella on tarkoitus olla Signeyssä. Eli täytyy avata Kolaksin kartat. Signy. Eli pieni editti, mutta Signy. Eli jännä. Siis tuo menee tolleen. No se on ihan okei. Joo. Se on konfattu. Itse asiassa meidän ei varmaan tarvii konfata mitään sen kummemmin, koska tää on tosi funkkis. Ja saadaan vaan äkkiä kettu ilmaa ja sitten katsotaan mitä ketulle käy. Eli kontrollit. Tässä on joystick. Se on varmaan ihan selkeä. Toi liipasin on... Park break takaisin. Toi liipasin on jarru. Niin ei se tarvi niinku sanoa. Eikä sen vaan sano, mitä niinku katsotaan ympäri. Ympäri on vasennappi. Niin. Ja sitten numeronäppiksen vitonen on Niin, et kaikki muut kun sä sanot niinku mitä nappia pitää painaa. Niin, mutta mun täytyy kertoa, missä ne napit on. Ei, mut jos mä menis niinkun oikein lentokoneeseen ja se pilotti just niinkun kuoli ja kaikki no, muu kuoli, niinkun en mä myöskään niinkun siellä ei oo, että ne niinkun pilotit on, joo, saamme niinkun kaikki niinkun äkillinen sydäri niinkun kohta, että laitetaan nyt kaikki niinkun pieni niinkun teippimerkki ja kirjoitetaan mitä on mitä. Fair enough, joo. Sit kun tehdään sen kunnon. No niin. 19 000. No, meillä on noin oikein. Meidän QNH on... Mä laitoin... Semmoinen helpotus ketulle tässä on myös, että säätä ei käytännössä ole. Eli on niin kirkasta, kaunista ja tuuletonta, kun on fyysisesti mahdollista olla. Miten muuten se väännät niitä nappeja? Se riippuu napista. Näitä nappeja voi rullahiirellä säätää. Mutta mä kerron sen sitten kanssa. Okay. Sitten tämmöiset, missä on kytkin, joka kääntyy, niin kuin esimerkiksi vaikka toi, niin siihen tulee tommonen nuolisykoli, niin hiiren vasen nappipohjassa ja sitten niin kuin heilotetaan sivuille. Okei. Okay. Meidän vieraslain on päällä. Joo. Starting in 2. How about the engine? Niin. How about you start? Why don't you start? Engine. Total engines. Please wait. Okei, mitä mä unohdin? Mä kyllä... Joo, mulla ei ole se startti muodossa. Starting in 2. Ei auttanut. Mä unohdin. Siis se oli odotettavissakin, että kun mä yritän tehdä tämän vähän liian nopeasti, niin mä unohdan jotain. Mutta mikä se on, mitä mä unohdan? Avaimet.
liidan päällä, noin päällä. Kaikki on pimeänä, että periaatteessa pitäisi olla kondiksessa. Unohdanko täällä jotain, tullukee fault. Se oli toinen. Se oli ihan väärässä asennossa toi nappi. No niin, nyt se käynnistyy. Tosiaan valoista ja sellaisista sun ei tarvi huolehtia, koska jos pilotit on kuollut ja muuta, niin ne nyt ei aio huolehtia siitä, että konfasko se nyt ne valot ihan oikein sitten kanssa. Niin. Se on, jos ne on jo iloinen siitä, jos niin kuin kaikki tulee niin kuin elossa takaisin. Ja jos edes joku selvii hengissä, niin se on aika hyvä. Se on jo bonus. Mieluummin minä. Sitä tää ei kerro, että jos rysähtää alas, niin et... Kun paljon kuolee. Niin. Tulee. Hei, onko tässä myös, että sä voit niin kuin laittaa kuulutus? Dear passengers. Ne tulee automaattisesti. Damn it. Et siellä ei ole mahdollisuus tehdä semmoinen pieni trolloa. Ei ole. Tässä ei käy kyllä. Okay. Spoiler tab. Spoiler arm. Spoiler arm. Flaps take off. Auto brake max. Ja miksi, kun tää on KLM-kone, miksi pilotilla on niinku jenki-aksentti? Hei, kyllä KLM on varmasti ihan kaikenlaisista maista pilotteja. Perf, meillä on flaps kakkonen. Noin. APU bleedi pois päältä. Itse asiassa koko APU voi palettaa nyt pois. Mikä päältä on APU? APU on Auxiliary Power Unit, niin kuin opetin jo viimeksi. Ai niin joo. Hei, mun muisti ei ole maailman... Ja kyllä niin kuin, tässä on, mä oon kerran kertonut sunille, mitä nämä kaikki napit tekee, että eikö sä niin kuin muista, että sä kerran olet oppinut. Aika pathetic. Okei, sitten mennään. Nope. Niin ja nyt se on niinku alas, että sä niinku työnnät itseni niinku sinne radalle. Toi. Tää on throttle-vipu. Ai niin, lähde. Toi on se niinku... Joo. Okei. Me lennämme meidät manuaalisesti 19 000 ja itse asiassa katsotaan, mikä se meidän heading on tällä hetkellä. 74, mikä... Tämä autopilotti tekee nyt vähän friikkejä juttuja, koska mä en ole konfannut tätä oikein. Mä teen sen nyt käsin vähän manageroin tätä hommaa. Wait. Minkäs takia meidän autotrofla on ihan sekaisin. Noin. Yes.
House of Throttles, nää on vähän lentokone, cruise control. Se on cruise control. Juurikin ja hyvinkin. Eli pikkuhiljaa mennään, tuolla on Cone Sydney, joka on meidän lähestymispolun starttipiste. Ja pikkuhiljaa mä laitan meitä semmoiseen asentoon, että mä voin iskeä autopilotille, että direct to Sydney. Ja siinä kohtaa kettu ottaa ohi. Siitä jännittää niin paljon, että se aivasti. Niin. Spoilers disarmed. Ja sitten mä katson, että me ollaan suunnilleen sellaisessa konfissa, niin kuin me oikeasti oltaisiin. Ja joo. Kettu halusi lentää Airbusia, kun se on eurooppalainen kone. Ja se on siinä mielessä hyvä valinta tässä kohtaa, että se on myöskin vähän helpompi lentää. Toisin kuin voisi olettaa, niin tässä joystickissä ei ole minkäänlaista force feedbackia. Oikeastikaan Airbusissa ei ole mitään force feedbackia. Sä et saa minkäänlaista tuntumaa siitä, että miten se kone käyttäytyy, mitä se tekee, vaan se on pelkästään joystick, jossa on jousi, joka keskittää sen automaattisesti ja kaikki muu on, niin kun sun täytyy katsoa instrumentteja. Ja, niin, ja vähän niin kuin näppäimistä, ei niin. Napitkin paina vastaan. Mm. Mutta onko muissa koneissa tämmöinen? No Boeingeissa on, tietysti vanhoissa Boeingeissa on se, että ne kontrollit oli kiinni kaapeleilla niissä pinnoissa, joten sä tunnet, mitä se tekee, koska se oli fyysisesti kiinni niissä. Nykyään nekin on fly-by-wire, eli sä teet näin, niin se kertoo vaan tietokoneelle, että siirräpäs näin. Mutta mun käsittääkseni niissä on jonkinlaista feedbackia ohjelmoitu. Mä en ole ihan sata varma, mutta näin muistaisin, että on. Laskeutumis mulla tuli pois. Niin joo, mä konfasin tän suoraan siihen, missä tilanteessa täällä olis. Missä jalat? Lieutenant Dan! Your legs! Niin joo, haamu on toi, että toi tyyppi, joka sanoo, speed brakes armed, speed brakes half. Niin se ei ole hyppänyt pois kyydiltä. Se niin se oli ja kettu rupeaa lentää tämä, niin kuin mä ottan mun laskulaaria ja hyppään pois nyt. Hei no! Joo. Mä tarkistan vielä, että meidän on valinnut meidän lähestymisen oikein. Runway 07 left. Kylläpä hyvinkin. Nyt menee hetki, että mä päästään siihen kohtaan, missä mä kuolen. Don't die! Ja mä kuolen oikeesti, mä kuolen virtuaalisesti. Tai sun alter ego. Niin, mun alter ego, elikkä noin. Pilotti Antoni. Että kettu täysin kouluttamaton, no mäkin kyllä täysin kouluttamaton näissä asioissa, mutta täysin. Mä luulen kyllä, että jos jotain tapahtuisi lentokoneessa ja se joutuu lentämään ja radio on rikki, että sulla on paljon parempi chance, niin kun saadaan se. Joo, mutta mä oon kyllä, jotkuthan saa siitä, kun ne lentelee simulaattoreita, niin saa jotain suuria ideoita siitä, että hei, joo, kyllä mä tämän saisin nyt lentää, että ei mitään ongelmaa. Oikeesti ei mitään mahiksi. Niin. Mä en sano, että sä niinku osasit se niinku varmasti. Mä vaan sanoin, että
sä osaat itse niinku paremmin kuin minä. No se kyllä voi olla. Et sä niinku esimerkiksi tiedät kaikki termejä, mikä on mikä. Mikä se on? Mitä sä lennät? Mä en edes tiedä niinku, miten nopeasti pitää mennä, jos sä haluat niinku turvallisesti niinku laskeutua. Mä en tiedä niinku, mistä mä edes näen, kun nopea mä oon menossa. No niin, hyvä. Tehdäänkin silleen, että me laitamme direct to boil. Tää, muuten tässä kestää kauhean kauan. Direct boil insert. Ja. Noin. Okei. Okay. Mä katson vielä, että konfi on oikein. Ja se on, joten mä kuolin kettu. Is there a pilot on board? No. We just have a kettu on board. So what I do? Itse asiassa nyt sun niin pienen hetken sun ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Mä ensin katon, niin kuin miten tää kaikki toimii. Okei, okay, tää meni näin. Kannattaa ottaa toi näppis syliin. Suositus. Ja tosiaan numeronäppiksen vitonen on, niin on se. Ja sit ota tosiaan noi kontrollerit silleen, että no, täällä liikuta sitä. Okei. Okay, so pilot dead. Hello, radio tower. Anybody? Hello, yes, this is Fox. Yes, this is Fox. Joo. Sun täytyy saada ihmiset hengissä alas. Niin sen mutta verran mä tiedän, joo. Mutta Ai niin. Sitten oli tosiaan se, että autopilotti ei toimi. Sehän oli osa tätä silmällistä. Okei, yes, okei. Noniin. So, okei. Okay. We're dying. Ota kiinni joystickista. Joo. Toi vihreä, tuossa on kaksi näyttöä tuossa koneen etupaneelissa. Se toinen on sun attitude indicator, eli se kertoo missä se asennossa sä oot jo. Siinä toi mittari, missä on 300, on sun nopeus. Se mittari. Missä on 300? Joo, se on siihen vasemmalla. Se on sun nopeus, ja sitten toi, mikä on toisessa laidassa, on sun korkeus. Ja sitten toi mittari, okay, joka näyttää vähän alaviistoon, näyttää, mikä on, että oot sä nousemassa vai laskemassa. Nyt sä oot pikkusen laskemassa. Niin, and I'm going slightly to the right, but I can look out the windows. Joo. Ja koska tässä on flight director päällä, niin sä näet noin vihreät linjat tuossa virtuaalisen horisontin. Mm. Sun ei tarvitse tehdä mitään muuta varsinaisesti. Kun seurata. Kun seurata silleen, että sulla on se vihreä viiva muodostaa X:n. Ja mihin se X, missä se X on? Niin kuin siellä sen vasemman. Sen vasemmalle näytössä. Käänny vasemmalle. Oh. You fucked it up. Älä paina sitä nappia, vaan käänny vaan sitä. Se käänny väärään suuntaan. Käänny oikealle, koska se toi pystysuuntainen näyttää, että se käännyt, että sun pitää kääntyä vasemmalle. Nyt huomaat, että se muodostaa sen ruksin, niin pidä sun asento silleen, että toi keskipiste on sen ruksin keskellä. Mikä keskipiste? Se, missä se ruksi ruksin keskipiste. The fuck? Hey, how, miten vittu? Mihin mä oon mennyt? Sä oot mennyt Los Angelesiin. Niin, mut se ruksi, mä en ymmärrä. Siis kun siinä on poikittainen viiva, niin pystynyt viiva. Niin se, missä ne muodostaa, ne yhdistyy. Niin. Niin pidä se keskipiste, joka on tuossa tuommoinen valkoinen pieni ruutu. Niin. Niin joo, pidä sen siinä kohtaa, missä ne pystyy ja poikkiviiva yhdistyy. Niin, eli nyt se pystyviiva on siellä, joo. Joo. Ei liikaa. Ja sitten sun toinen poikki viiva on huomattavasti ylempänä, että sun täytyy nostaa nokkaa.
Noin. Joo. Ja nyt sun on, täytyy kääntyä. Yes. No niin. Eli pidät ton ristikon keskellä. Okei. Okay. Oh, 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 oh. Ja sitten seuraa sitä aina sen mukaan, miten se... Miten ei, se... kun mä pitän vielä ylös. Ei, vaan nyt alas, koska se poikkiviiva on siirtynyt alemmas. Niin, se menee päin vastoin kuin mitä... Joo, mutta nyt sä nostat nokkaa ylöspäin, kun sä sanoit, laske nokkaa alaspäin. Eli se, missä ne kohtaa, niin pidät nokkaa. Niin, siinä. Mä pitää ensin niin kun tietää, mikä tää käytäytyy. Joo. Et... Kun se vaan nousee ja nousee ja nousee. Eli sitten työnnät joystickia eteenpäin, niin se laskee. Niin, mut se toi... Se... This little square. Niin, se little square on sun nenä. Eli sun täytyy saada se square to the cross. Eli nokkaa alaspäin, niin se ne kohtaa. Nyt sun todellakin täytyy laskea nokkaa, koska sä oot ihan sakkausrajalla. Tuossa missä on sun vauhti, niin toi punainen on se, missä sun vauhti on liian alhainen. Okei. Okay. Mut sit kun mä liikun, sit tää niinku myös tää kaikki muu rupee. Kyllä, koska kaikki vaikuttaa kaikkeen. Et nyt sä oot niin nokka alaspäin, että kohta se on overspeed, eli sun täytyy vähän loiventaa, mutta itse asiassa nyt on ihan okei. Okay. Myöskin sä pystyt hidastamaan itseäsi sille, että pistä toinen käsi tuohon kohtivivulle, niin sen etupuolella on kaksi nappia. Joo. Sun etusormen kohdalla. Niin joo. Paina sitä ylempää. Enää. Toisen kerran. Eli nyt sulla on ilmajarrut täysillä, koska muuten me mennään ylinopeutta. Samaan aikaan seuraa, mitä noin vihreät... Hei, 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 joo, mä yritän. No, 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 this way, fuck. Miten ihmiset pystyy tähän? Okei, nyt paina sitä alempaa yhden kerran. Yes, ja toisen kerran. No niin. Nyt mitä on tapahtunut, niin sä oot silleen, että sun toi nopeus ja korkeus on hallinnassa ja sä oot reitillä. Oh yeah, bitches. Mut nyt sun pitäisi laskeutua, eli rupee tuomaan konetta varovasti alaspäin. Niin kuin näin. Onks tää hyvä? Katot sitä, kun siinä sun korkeusmittarin vieressä on se toinen mittari, jossa lukee nyt 16. Eli ihan sen vasemman näytön oikeassa laidassa. 17. 18. Pidä se 21. Miten mä pidän sen siellä? Niin kuin ylös on, ei. Ylöspäin sä pienennät sitä alas. Ylöspäin sä nopeutat sitä. Mut 21. About 21. Eli mä pitän mennä alas. Joo. Vai se yläviiva sanoi jotain? Joo, se, me ei voida enää seurata sitä, koska me auttaa. Hei, wow, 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 wow. Onko se 3 vai
Joo. 3-3. Tällä hetkellä. Pitäis mä mennä enemmän ylös vai alas nyt? Vähän otat takaisinpäin, eli vähän ylös. Sitten sun täytyy kääntyä vasemmalle sillä tavalla, että nyt katso sitä oikeanpuolimmaista näyttöä noista kahdesta. Joo. Niin siinä menee vihreä viiva. Joo. Se on sun reitti. Joo. Elikkä mä oon vähän vasemmalla. Sä oot vähän vasemmalla, eli ohjaa itseäsi silleen, että mä menen oikealle niin. Niin. Että päästään takaisin reitille. Toi vihreä viiva, mikä siinä on, ohjaa sut oikealle kiitoradalle oikeaan suuntaan. Niin, eli mä menen nyt vähän oikealle. Mm-hmm. Ja mä jään siihen 21. Meneekö mä nyt suoraan vai? Jatka kääntymistä silleen, että sä meet siihen viivalle ja sit kun sä oot sen viivan päällä, niin ohjaat silleen, että sä seuraat sitä viivaa. Silloin kun on tuulia, niin tää on vielä hankalampaa, koska sun täytyy kompensoida niitä tuulia, eli sä et voi niinku vaan laittaa sun konetta sille vihreälle viivalle ja odottaa, että se menee suoraan. Se viiva, se ei ole niinku kartta. Se on kartta nimenomaan. Niin, mutta eikö se ole sit, jos mä vaan niinku me ympäri ja ympäri, se on mahdollista, että ei ikinä tuu sit sen viivan päälle. Joo. Et eikö mä pistä nyt suoraan ja nyt, sit... Nyt suorastat. Ja itse asiassa jos sä katsot ikkunasta ulos, niin tuolla on lentokenttä, mihin sä tähtäät. Ai jaa. Nice. Mutta mä taas niin kun sit se vihreä... Meet sen vihreän viivan mukaisesti. Niin se, meeks mä sen vihreän, sen vasemman näytön vihreän viivan nyt taas? Se pystysuora viiva. On se, mistä sä välität. Poikisuorasta viivasta sä et välitä, koska se on... Pystysuora, vertical. Vertical, joo. So I want... Like this. Yes, indeed. With up, because... Huh? What? Because now I'm, nyt mä menen liian vasemmalle. Se antaa sulle väärää informaatiota, eli älä katso sitä, katso vaan kartta. Okay. Kartan viivoja. Mä en katso mikään viivoa, mä näen siellä se lentokenttä. Joo, mutta meidän täytyy mennä sen lentokentän ohi ja kääntyä takaisin. Ai. Me ollaan liian korkealla ja liian kovassa vauhdissa. Ja jos sä katot vasemmatta näyttöä, eli sitä karttanäyttöä, niin siinä se näyttääkin sen meidän reitin semmoiseksi, että mennään eteenpäin. Siinä on Turka, Fekil ja Fekilin kohdalla käännyttäisiin niin käytännössä 180 astetta. Sitten mä kerron jo tässä vaiheessa, että sun peukalon kohdalla on 3 nappia. Joo. Niistä alin on flaps down. Airbusseissa on 3. Mikä flaps tekee? Flaps on se, joka tekee sun siivestä isomman käytännössä. Niin, eli siinä pysyy toi... Oh, fuck off. Että sulla pysyy riittävä voima, tai sit pysyt lennossa pienemmälläkin nopeuksilla. Se ylempi on flaps up. Niin, mikä flaps up? Mikä se niin kuin flaps up does? Mä kerron. Ja sit se ylin on laskutelineet. Niin, gear. Mä voin gear. Joo. Sä et voi laskea niitä vielä, koska on ihan liian nopea vauhti. Ne repeytyis pois tästä koneesta. Eli flaps down laskee niitä lentopintoja. Eli silloin sä pystyt lentämään sakkaamatta hitaammassa vauhdissa. Okei. Ja niitä lasketaan vaiheittain tämän laskeutumisen aikana. Mutta nyt on se ongelma, että me ollaan ihan liian kovassa vauhdissa. Joten se, mikä on sun vasemman käden
vasemmassa kädessä, niin se on siis ylipäätään se... Se ylös mä laitan. Ei, ei kun se mikä on se sun kädessä, niin se on niin. Sun toi throttle-vipu. Vedä se kokonaan taakse. Okei, niin taakse kuin voi vaan olla. Joo. Nyt sulla ei ole mitään voimaa sun moottoreihin menossa. Yes, engines ollaan. Ja joo, nyt tota noin... Tämä ylös. Joo, se speed break. Ylös. Half. Is... Ja full. Koska nyt me oltiin menossa over speed rajalla ihan kokonaan. Oh, is a bit too much, now it's 12. Ja jos katsot ikkunasta ulos, niin siellä on joku risteily alus. Niin, ramming speed! Okei, okay. Eli ihan kohta niin kuin käännä ympäri. Joo. Ja itse asiassa voit ruveta kääntymään, mutta sun täytyy tehdä pieni esikäännös. Niin, mä tein niin kuin ensin niin kuin vasemmalle vaikka. Joo. Täällä käännä ihan näin paljon, koska reittikone ei oikein kestä mitään hävittäjäkäännöksiä. Tää simulaattori myöskin simuloi noita G-voima. Että jos menet liian kovaa, niin sulta menee taju ja ruutu menee pimeäksi. Okei, nyt rupeaa kääntää oikein. Niin kauan kunnes sä näet ikkunasta lentokentän. Ja nyt sun kannattaa ruveta katsoa sun korkeusmittari, ja se on tällä hetkellä 32 000 jalkaa. Eikö 3200 jalkaa? 31-30. Niin. Me ei haluta osua maahan ennen kuin me ollaan perillä. Eikö? Ei. Okei, eli niin kuin se 21 ei enää? Ei. Meinkö mä vielä vähän? Noin. Ota suunnilleen 1000 jalkaa sun korkeudeksi. 2500. Niin, et mä oon 1000 jalkaa korkeudeksi. Niin. Se sanoo sitten 1000, se tyyppi. Okei. Tai toi lentokoneen automaatio. Kun sä äsken, se joka sanoo äsken 2500. Mä käännän. Tää on oikein hyvä käännös. Milloin mä... Okei, eli vielä 90 astetta. Kyllä. Nyt tää lentokone on mennyt jo approach-moodiin automaattisesti, koska se tunnistaa, että sä oot laskeutumassa. Nice. Mut koska meillä ei ole mitään automaatiota päällä, niin se ei vaikuta. Se ei kauheasti auta. Okay, mutta ainakin sun kone tunnistaa, että sä oot... Okei, nyt älä tuu enää kauheasti alaspäin, koska sä alat tulee aika matalalla. Ja nyt lentokenttä on näkyvissä, jos sä näet sen. Toi, missä on toi valkoinen rakennus, niin se on lentokenttä. Eli vielä vähän oikein. Ei se valkoinen piste, vaan se eikö hetkinen, missä sun lentokenttä? Eikö joo? Joo, eikö ihan oikein. Sä oot menossa oikein sen suhteen. Mä menisin ohita sun väärälle lentokentälle. Ja sä oot emergency aircraft, joten vähän tänne. Nyt flaps down yksi pykälä. Eli se alinnahti. Mä lasken, hei, tee jotain, I'm on 5, do I need more power? Ei, nosta pannottaa. Niin kuin näin. Joo, nyt tän gear down. Gear down. Elikkä se yli. Tästä vaan. Flaps alas, eli se alin. So I'm at 70 feet or meter. 700 feet. Nosta vähän ylemmäs. Sä oot vähän liian matalalla. Yeah, but my speed is going flaps down. Okei, nyt anna koneelle voimaa niin paljon, että sä et sakkaa. Noin. Kato sitä.
Ja nyt sun nokka rupeaa nousemaan, kun sä annat sille voimaa, eli kompensoisi työntämällä nokkaa vähän alaspäin. Vähän lisää vielä voimaa koneen. And I need to turn. A bit. Ja nyt sun nopeus nousee liikaa. Okay, wait. I need to go more left. Nyt sun täytyy vähän niinku katsella, että missä päin se on se lentokenttä. Joskin toi vihreä viiva edelleen ohjaa sua sinne, eli sä oot menossa about oikein sen suuntaan. Eli nyt tää on se vaihe, minkä takia lentäjät käy pitkään kouluja. Sun täytyy samaan aikaan pitää sun nopeus, sun korkeus ja sun suunta vakiona. Ah, hei, mä näen jotain siellä. Siellä on rakennuksia. Älä törmää niihin, se on epäkohtelista. Niin. I'm not coming in straight. Se ei haittaa. Ja noi kaksi, jotka näyttää tuossa ihan rannan vieressä, noi kaksi, ne ei ole kiitoratoja. Onpas joo. Elikkä nyt voimat pois. Ja nyt lykkyä tykö. Mikä on lykkyä tykö? Good luck. So now I aim for it. What the fuck I do? Sä koetas saada kone tohon kiitoradolle. Niin, mut ohjaa mut vähän. Sulla on kaikki konfat oikein. Tässä ei ole mitään muuta tekemistä kuin, että sun täytyy osua tohon. Tohon noin kiitoradolle. 400. Alas. Se on tosi hyvin. Okei, nyt sulla on 100. Joo. Ja sit kun sä asut kiitorataan, niin liipasimesta jaot. What is the brakes? Se on se liipasin. Mikä? This one. The one I'm pressing and nothing's happening. Ei, kyllä tapahtuu, sun nopeus tippuu. Hey, fuck, I landed. Do I open all the flaps? Next landing should be good, sir. Yes! Hienosti tehty. Oh yeah, high five. I landed the plane. Tää kone ei olisi enää käyttökuntoinen, koska sun vertikaalinen nopeus, niin tuolla sanoo RIP, se liittää siihen, että me ei kuoltu, mutta kone kuoli. Vertikaalinen nopeus on niin kova, että noi laskutelineet olis siinä kunnossa, että tätä konetta ei voi käyttää enää koskaan, mutta sillä ei ole mitään väliä, koska niin. Jos olisi vastaava tilanne, niin sillä ei olisi mitään väliä, missä kunnossa se kone on, kunhan ihmiset on hengissä. Ja ihmiset on hengissä. Nice. Oliko lystiä? Joo, oli aika jännä kyllä. Oliko helppoa? Ei. Koneiden lentäminen on hauska harrastus ja mullakin mä oon tehnyt noita visuaalisia lähestymisiä, eli käytännössä sille, että ei ole autopilottia, ei mitään. Siinä on kyllä hirveästi asioita, joita seurata samaan aikaan, mutta mä olen aika vaikuttunut, että onnistuu kerralla. Tietysti mä otan siitä kaiken kunnian, että sehän oli minun hienon ohjeistukseni ansiota. Niin. Ehdottomasti. Vaihdetaan paikkoja. Se vaikein niin kuin oli kyllä niin kuin ihan niin kuin alussa, että niin kuin hahmottaa edes niin kuin mitään. Niin kuin ja tää ei mikä pieni ruutu, mikä viiva, mitä mä nyt yritän tehdä. Joo. Ja sitä on tietysti vaikea selittää niin. Silleen, että miten sen ymmärtää, mutta sä saat siitä kiinni. Ja tosiaan, tää olisi ollut vaikeampaa Boeingilla. Mm. Ja tosiaan oikeassa elämässä, missään vaiheessa me ei oltaisi laitettu autopilottia pois. Niin tietysti. Tää olisi ollut tosi paljon helpompaa ja siinä vaiheessa, kun tullaan
laskeutumaan, niin se olisi painanut tota nappia ja se olisi laskeutunut automaattisesti. Mm. Niin, mutta hei. Mutta tälleen se oli paljon mielenkiintoisempaa ja jännempää. Ja tota, joo. Tota, suoriuduit ja tota noin, tulla ihmeessä muihinkin lentovideoihin mukaan vastaisuudessa. Nyt minun itse asiassa täytyy rientää kaapelitehtaalle, joten lopetamme tähän. Niin tosiaan sekin oli vaikeaa tässä, että tämä oli 330, eli yksi Airbusin isoimpia koneita. Et pienempi kone on tietysti vähän helpompi tuoda alas, varsinkin vähän hallitummin, että pienemmän koneessa olisi saattanut tuoda ehjänä alas. Mm. Mutta sillä ei ole tosiaan mitään väliä, tämä oli ihan vaan, että pystyykö. Ja täytyy sanoa, että se oli hyvin mielenkiintoista myös tämä selittäminen, koska en mä ole koskaan joutunut selittämään toiselle vierestä, että no miten tätä konetta nyt sitten lennetään. Joten seuraavalla kerralla lennetään jossain muualla. Ja eikö se muuten, että oli Einstein, joka sanoi, että jos sä et osaa niin kun selittää kaikille niin kun isomman dorkkaa, miten asia on, se et ymmärrä sen. Joo, mutta sitten taas, mut sitten myöskin on semmoinen sanonta kuin those who can't teach.